avainryhmän viimeinen luistelija, nuori 21-vuotias ruotsalainen Kristoffer Berntsson, jolla on nyt kyllä elämänsä tilaisuus. Ehdottomasti. Hyvään kyllä. Sijoitukseen ja se tulee tietysti onnistuneen suorituksen kautta. No nyt pohjoismaalaiset peukut pystyy ilman muuta, koska Kristoffer osaa tuon kolmoisakselin ja se on tässä hänen ylitohjelmassaan myös. Toivottavasti se onnistuu. Kyllä, vaikka aika varovaisen näköistä tuo meno tuohon kolmoisakseliin oli huolella keskittyä, mutta nyt se kannatti Berntsson aloittaa oman lyhytohjelmansa hyvin. Ja kolmois-yhdistelmä Kristofferilta tosi hienoa. Oli kuudes samassa karsintaryhmässä, missä Ari-Pekka Nurmenkari oli 11. Ja nyt kyllä Berntsson on käyttämässä etsikkoaikansa todella tyylikkäästi hyväksi. Hyppyvire jatkuu hänellä oivallisena. Vauhtia varmasti saisi olla lisää, jos vertaa aivan huippuihin, ja ehkä sitä sitten vuosien myötä on tulossa, mutta hypyt ovat tänään onnistuneet kyllä aivan nappi. Ei myöskään virheitä näissä muissa osissa. Ja nyt on todella mielenkiintoista nähdä, miten tuomarit arvioivat tämän suorituksen, jossa on onnistuttu. Ja vaikka nämä askelosat aivan oikein olet tehnyt huomioon, ovat vielä, miten sanoisin, harjoitusasteella. Hänen askelosiansa eivät ole sitä luokkaa kuin edellä nähdyt, mutta hän ei tee virheitä kuitenkaan. Ja nuo vaikeusosat ovat menneet, joten kyllä minä ehdottomasti antaisin tästä suorituksesta hyvät pisteet. Yleisöpikki.